Juu, äänissä oli kuultavissa kanahaukan tuo kimeä kirkuna ja sitten ton peltihaukan ääntä. Tässä ollaan nyt marjassa, tulin tänne ja hyvän kokoista marjaa. Mä ajattelin, että varmaan on helsinkiläiset vienyt kaiken, mutta vähän kun tulin tänne sellaisiin metikköihin, että vittu täällä ei kyllä mikään könny ihminen edes pääse etenemään tämmöisessä sotatantereessa, kun kaikki puut saa levällään olla, kun herra huomasi vaan. Niin kyllä täällä on perkele huomaa, ettei tänne kukaan onneksi ole tullut. Täällä on hyvän kokoista tää marja, just semmoista, että viikon päästä nää tippuisi iso osa sitten kypsyyttäns maahan, mutta nyt on sopiva aika tulla. Tää ei ole edes sitä isointa kokoa nyt vielä. Etitäis tästä nyt jostakin äkkiä. Semmonen oikein mallikappale. Siinä on pari just isoa, niin tällaisia täällä on. Nää alkaa niinku olla, no joo, pensasmustikkaahan lähentelee. Tämmösiä täällä on, hyviä marjoja. Tuossa on nyt vasta vajaa poimuri kerätty, mutta mä oon aika rentoa vauhtia keräily. Ettei oo mikään kiire ollut, mitäs tässä saatana valmiissa maailmassa höntyilemään. Mulla olisi semmonen asia, mistä nyt on sitten sopiva puhua, kun tämä Marja Raivo käsite, minkä media on meille lanseerannut mukavasti. Ja kaikkia ylilyöntejähän on ollut nytte, että just thaimaalaisten poimijoiden autoista on puhkottu renkaita ja ties mitä. Ja sinänsä Marja Raivo sinänsä, niin itsekin kyllä harrastan sitä. Se on ihan perkele päivän selvää, että mua vituttaa, kun me täällä asutaan ja sitten joku saatana tulee ja vie meidän marjat. Mutta onneksi täällä nyt sitten on kuitenkin. Ja meillä ei thaimaalaiset sinänsä riivaa täällä, että meillä on noin helsinkiläiset ja tämmöiset kaupungin-ihmiset, ketkä riivaa. Ja sinänsä sehän on hienoa, että on jokamiehen oikeus, joka mahdollistaa tämän marjojen keräämisen muittenkin malta. Mutta kyllä se silti niinku vituttaa, kun tässä on tottunut melumaan ja, tai menemään näissä mettissä ja tuntee ne vähän omikseen ja omia niinku huudeja tai omaa reviiriä sootana. Niin kyllä se vähän vituttaa, että sitten joku vie marjat, mutta kyllähän näitä tää riittää. Ja se on faktaa, että 10% vaan kerätään. Ja sitten just mökillä, niin siellähän on niin hitokseen niitä marjamaita, minne lähtee. Mähän olisin siellä voinut kerätä vaikka miten paljon, mutta en nyt sitten oikein saanut niin paljon aikaiseksi lähteä keräämään. Ja täällä on kuitenkin hyvin, ja Marja Raivo sinänsä, niin noi thaimaalaiset, niin kyllä se valitettavasti, mitä mä itse perustan näihin huomioihin ja kuuntelen ihmisten puheita, niin kyllä se, että thaimaalaisia marjanpoimijoita vastustetaan, niin kyllä se valitettavasti on usein kuitenkin niinku rasismia tai tämmöistä ennakkoluuloa ja ylipäätään sitä, että ne on ulkomaalaisia, ne ökereitä, ne poimijat. Ja se on silleen aika ikävä juttu, että kuitenkin tosiaan ne ihmiset tulee tänne työn perässä sieltä ehkä aika huonoistakin inhimillisistä oloista. Ja niin kuin vanha Matti sanoi hyvin viisaasti yhdellä videolla, tässä tuoreella videolla, että se on niille tosi iso palkka, mitä ne voi saada vuosipalkan verran Suomessa ne thaimaalaiset rahaa tästä marjankeruusta. Ja sitten jotenkin niistä jutuista, mitä ihmiset puhuu, niin hei, vittu, saatana. Se niin kuin vaikuttaa, kun puhutaan niin vihamielisesti noita thaimaalaisista, että jotenkin ihan kuin ihmiset ajattelisi silleen, että thaimaalaiset tulee tuolta silleen sankojoukoin, sotaa, rummut päristen, sitten ne kerää täällä silleen, että vittu vaan viuhuu ja jää pelkät kuolleet varvut maahan. Sitten ne lastaa ne 375 000 kuutiota sitä mustikkaa sinne jumbojettiin, ajaa takaisin Thaimaaseen ja sitten taas seuraavaa kesää asti maiskuttelee mummon mustikkapiirakkaa ja näyttää keskaria suomalaiselle turisteille, että saatana, me vietiin teiltä marjat ja täällä maiskutellaan. Että kyllä se nyt kuitenkin vaan menee niin, että eihän ne nyt helvetti saatana viekö niitä varasta niitä marjoja. Nehän menee suomalaiselle marjateollisuudelle ja torimyyntiin. Riitan herkulle ja jos te nyt ostatte jotain mustikkahilloa kaupasta, niin voin lyö melkein takuulle, että kyllä on thaimaalaiset kerännyt. Ja se on niinku, se on vaan sellainen fakta tavallaan, että kun tarvitaan teollisuus ja torimyynti, tarvii vuosittain tietyn määrän marjaa mettästä, jonkun on ne haettava sieltä.
jos suomalaisille ei kelpaa ne palkat, mitkä ei kyllä oikeasti tähtiä niin kuin hivelle ne palkat, ne ei ole mitään kovin kummosia, niin jos ei suomalaisille kelpaa se poimimishomma, niin sitten se on pakko jonkun thaimalaisen tulla toiselta puolelta maailmaa tekemään se työ. Ja jos on oikeasti niin saatanasta valitettavaa tästä asiasta, niin ei muuta kuin yhteyttä noihin marjafirmoihin, että oltaisiin tulossa hommiin, koska se on ihan välttämätöntä, että joku ne poimii. Ja se on hienoa, että tänne tulee, että porukkaa niin kuin tulee maailman toiselta puolelta meidän hyväksään se loppujen lopuksi on. Tietysti se on aina ikävää, kun omilta mailta ja omista apajista viiää. Ja totta kai on myös paljon puhuttu siitä, että just nämä poimintametodit on usein semmosia, että vedetään niinku saatana, että mitä jää jäljelle, kasvit lähtee maasta, niin se on kyllä perseestä, että näin voi olla, mutta kyllä se kuitenkin mä huomaan, että näissä marja-asioissa, niin kyllä se valitettavasti heijastaa edelleen rasismista juurensa, että noi taimalaiset marjastajat on niin, niin kuin vihan kohtana. Jos ne olisi kaikki suomalaisia työttömiä, 5-60 mummoja vaaria, ketkä tulisi aina autokolonnalla ja vetäisi ne marjat sille, että viuhuna kävisi forssaasti, niin mä melkein lyön takuun tota siitä, että ei siitä hirveästi jaksettaisi hölistää, että vittu kun ne keski-ikäiset työttömät vie meidän marjat, että saatana sentään. Mut kun on neekereitä, niin sitten ollaan niin, että voi herra jumala, kun hiakat pimpissä hiertää ja persettä koskee, niin näin se kuulkaa menee. Et mua ei hirveästi kiinnosta, että mikä mun marjoja vie, mutta vituttaa jos vie. Ja täällähän ei nyt taimaalaisia sitten olekaan, onneksi. Mut joo, ihan hyvää työtä hän tekee, että mikä siinä sitten on, että suomalaisille ei kelpaa, että jos on työtön, niin eikö se olisi melkein sit parempi ottaa vähän rahaa siitä, että teet marjaa ja samalla oot vähän yhteiskunnalle hyödyksi, kun sit sossusta nostaa tukia ja valittaa. Et en minä sit tiedä, että se on vaan just, että suomalaiset ei itse mene sinne mettään, niin vittu menkää keräämään, kun on niin paha asia, kun taimalaiset tulee. Ei niitten sit tarvi tulla, mutta meistä ei ole siihen, että me otettais niin huono palkkaisiin hommiin, niin se on pakko tuo maailman toiset puolet. Samahan pätee vaikka siivoojia tai mitä lieni tämmösiä ammattikuntia, niin ei kelpaa suomalaisille välttämättä. Pitää tuo Virosta ja muualta niitä työntekijöitä. Se on kaiken huippu, jos joku ihminen, kuka ei itse harrastaa edes marjastusta tai tälleen, eikä omista mettään, niin sitten jaksaa vielä valittaa, niin se kertoo siitä, että rasismi puhuu puolestaan eikä mikään muu. Mut joo, mä oon nyt tyytyväinen, että mulle ei nää helsinkiläiset, mitkä on mun niin kuin pahin uhka tämän marjastuksen saralla, niin oot tänne vielä päässyt. Täällä on erittäin hyvin nyt täällä varsinkin. Osa kohtaa oli semmosia, että tuntui, että olisi tyhjä kuin Jeesuksen hauta. Ihan kuin olisi joku käynyt. Tietysti jos se on täältä omalta kylältä, niin sit siinä ei ole mitään paheksuttavaa. Ei minäkään näitä mettiä omista, että sinänsä jos joku tuosta kylältä nyt lähtee tänne mettään, niin se on ihan yhtä lailla siihen samassa asemassa tavalla asiaa kuin minä. Ja toisaalta on ihan se helsinkiläinenkin niin yhtä lailla oikeutettu täällä marjastaa. Eihän minä näitä omista. Ja vittu vaikka omistaisi, joka helvetin viimeisenkin männyn kävy ja kuusen, niin silti ne saisi täällä vetää. Näin se menee. Joo, tämmönen marjasaarna. Piti nyt vähän valistaa, jos joku todella voukkaa niistä thaimaalaisista. Juu, ei muuta kuin että marjastuksen jatkoa vaan täällä näin korpimetsissä saa.